Ja näin. Hyvää perjantai-iltapäivää täältä Tallinn Keilahallilta. Täällä on alettu keilaamaan todella isoa kisaa, Ballmaster-turnausta, kuten muistamme. Kisa, joka jäi keilaamatta tammikuussa ja on nyt siirretty tänne elokuun puoliväliin. Ja tätä kilpailua keilataan viikon verran. Ja 22.8. sitten sunnuntaina TV-finaalissa ratkaistaan tämän Euroopan suurimman kilpailun voittaja. Palkintosumma on huikea 56 700 euroa, josta voittaja sitten itselleen kuittaa 8000 euroa. Eli siinä on kyllä palkintoa kerrakseen, mutta se ei tule olemaan helppo tehtävä, koska tämä on yksi kilpailu. Yksi niistä harvoista eurooppalaisista kilpailuista, mikä kaikki haluaa voittaa. Ja paljon on yrittäjiä tänäkin vuonna tulossa, vaikka tilanteet on vähän poikkeukselliset. Mutta uskomme, että täällä hyvin hoidetussa hallissa, täällä on kaikki erinomaisen hyvällä tolalla. Käsihygienia, penkkejä rajoitettu. Täällä on hyvä seurata ja istua tuossa kahvilan pöydässä. Tämä on 51. kerta, kun Ballmasters-turnaus järjestetään. Sitten toissa vuonna François Lavoyer voitti tämän viidennen. Kyllä se oli viime vuonna, oli, 2020. Menee nämä vuodet sekaisin. Kyllä. No kuitenkin, François Lavoyer voitti kanadalainen ja nyt taas toivottaisiin, että saataisiin kotimainen voittaja pikkuhiljaa taas tänne. Onhan täällä toki Joonas Ehkistä ja Pasi Uotilakin on radalla. Ja näissä, ketkä nyt tuolla keilaa, niin näen heti siellä Jouni Helmisenkin tuolla vasemmalla keilaamassa. Ja kaiken kaikkiaan 16 erää keilataan. Ja sitten on myös näiden 16 erän sisällä on semmoisia erikoiseriä, kuten 185 ekstra, eli keilaaja, jolla ei ole keskiarvo 185, voi osallistua. Sen lisäksi tutut seniori- ja veteraanierät, totta kai, ja näissä sitten palkitaan erien parhaita. Hirvan on vaikea arvioida vielä kokonaisosallistujamäärää ja muuta, se elää kovin paljon tässä, mutta 350 näin on arvioitu, ulkomaalaisia keilaajia noin 50, jotka sitten ensi viikolla saapuvat Suomeen ja tänne Tallinn Keilahalliin yrittämään tätä huikean 8000 euron ykköspalkintoa itselleen sitten kuittaamaan. Sen verran tästä ratojen vaihdosta vielä, että täällä radan vaihto sujuu normaalikisasta poiketen siten, että kuten tässä otetaan esimerkiksi tämä rata 29-30, niin radalla 30 keilaava henkilö, joka on aloittanut sillä radalla, siirtyy oikealle yhden rataparin yli, eli radalle 34 seuraavaan sarjaan, ja sitten samalla tavalla vasemmalta aloittanut siirtyy vasemmalle yhden rataparin yli. Eli tällä lailla nämä pelaajat pelaavat, niin silloin eivät niin sanotusti pelaa koko ajan jonkun pelaajan perässä, joka keilailussa tarkoittaa sitä, että se voi olla iso hyöty tai haitta, mutta näin se on vältetty ja semmoiset puheet voidaan sitten taas pitää jossain muualla kuin oikeassa keilailufoorumissa. Vierelläni tässä istuu Rauli Kärki, armoitettu tekniikkomme. Mites sinä et keilaa, mutta miltäs tämmöinen iso turnaus teidän hallissa nyt vaikuttaa? No onhan tätä odotettu, elikkä tuolla taustassa, kun näkyy noin meidän graafit ja muuta vastaavaa, niin kyllähän siellä oli jo tammikuun päivämäärät laitettu ja odotettiin kovaa vauhtia tammikuuta alkavaksi. Ja siinä sitten tuli se koronan joku niistä useista aalloista, joka sitten onnistui juuri vetää maton alta siitä tammikuun aloittamiselta. Ja sen jälkeen sitten ollaan etitty sitä seuraavaa hetkeä, milloin tämä pystytään aloittamaan. Ja nyt on ollut tilanne sen verran hyvä, että on pystytty aloittamaan, mutta
kyllä tämä loppuun saakkakin viedään. Kyllä, tämä varmasti viedään loppuun saakka, totta kai joo. Tosiaan tämmöinen iso turnaus, se on iso ponnistus myös Keilahallille. Onko tässä niin sanonut, jos puhutaan vaikka leikillisesti prosenteista, kun tämmöinen tulee, niin kuinka paljon sun työpaine kasvaa? Totta kai on tämä nettilähetykset ja tulospalvelu ja kaiken maailman, niin otatko sen haasteena niin kuin ilona vai onko se, että voi ei? Ei, kyllähän se on ihan vaan pelkkää työtä tässä kohtaa, joo. Mutta siis hallit joutuu tekemään tosi paljon enemmän hommia isoihin kilpailuihin. Se, että niin kuin, kilpailujahan meillä tallissa täällä on päivät pitkät joka päivä jonkun näköistä. Ja niin se elää koko aika, mutta Ballmasterin kohdalla niin se on ihan erilainen tämä formaatti niin kuin järjestäjälle, että on huomattavasti enemmän kilpailijoita lyhyemmällä aikavälillä. Puhutaan keilaajalle isoista maksuista verrattuna niin kuin kyläkilpailuihin ja näin, niin siinä joutuu hahmottaa aika montaa eri asiaa. Kyllä varmasti näin on ja kyllä itsekin täällä tietenkin tulen olemaan ja olen ollut aiemminkin monena vuonna, niin jotenkin tässä on semmoinen Ballmaster-henki, semmoinen fiilis hallissa kuitenkin heti, kun tämä alkaa tämä turnaus. Täällä on ihan semmoinen muu kuin niin sanottu lätsänlautainen kilpailu. Se on heti aistittavissa kaikessa tässä toiminnassa. On pelaajille on pelaajakortit ja on kaikkea tämmöistä spesiaalia. Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin kaikkihan hän tämän haluaisi voittaa, mutta yksi täältä vaan sitten viikon päästä sunnuntaina lähtee voittajana. No näinhän se on. Niin. Kaikki loput hävii, yksi voittaa tässä kohtaa. Niin. Mutta niin, Ballmasterin se, kun en ole keilaaja, ja, niin, sitä kautta sitten on huomioinut tämän asian, että keilailussa on kuitenkin mahdollisuus saada tulojakin tästä touhusta. Suomessa on monta huippukeilaajaa, jotka ihan tekee ammatikseen. Kyllä, näin. Ja se, että sun ei tarvitse voittaa kilpailua, jotta sä pystyt oikeasti niin kun panostaa täysillä keilailuun. Että meilläkin jokainen, joka pääsee finaalitasolle, niin sieltä tulee jo oikeasti ihan kiitettävät palkintorahat. Kyllä, se on joo. Siis, joku on täällä joskus aiemmin puhunut, että onpas kallis kilpailu. Mutta mietipä sitä, että jos sä heität kerran pääset finaaliin, niin sä kuittaat jo monta sataa euroa enemmän kuin osallistumismaksu. Ei ole monessa lajissa tämmöinen mahdollista. Moninkertaisesti jo niin, osallistumismaksun. Kyllä. Kyllä. Tietysti se kompensoi siinä, että jos joutuu yrittämään monta kertaa, niin sittenhän se vaakakuppi kallistuu toiseen suuntaan. Joo, mutta ja samalla tuskanhikin otsalla karpaloiksi muuttuu. Kyllä se mutta näin menee. Vaikka kaikki 16 erää keilaisi tässä hommassa, niin jos voittaa, niin kyllä siinä silti jää plussalla joo, aika reippaasti. Kyllä, kyllä näin on. Ihan sitten tuommoisia perusasioita, mitä nyt näiden lähetyksen tiimoilta nyt sitten on, niin näin alkuerissä emme hirveän jatkuvasti, tai emme siis selosta ihan jatkuvasti, sarjoittain otamme jotain knoppeja, tulokset laitamme teille esiin, kun saamme ne tuota semmoisessa datamuodossa, ja kuvaa tulee toki tosiaan joka erästä tai lähdöstä, niin kuin keilaajat sanoo, ja totta kai, jos jotain ihmeellistä tapahtuu, niin pyrimme ottamaan sitten lähikuvaa, haastattelua, mitä nyt sattuukin sitten esimerkiksi vaikka kuvitteellisesti voi hyvinkin tulla 300, koska täällähän on myös se 300 ekstra kilpailu. Ja kaikkea tämmöistä, mutta noin tosiaan niin kuin mainittua, niin näin alussa emme ihan jatkuvasti ole äänessä, mutta laitamme kuitenkin kuvaa ja tulosta teille sinne sitten näkyville. Ja ihan hetken kuluttua, kun saan tuolta kassalta tuon starttilistan, niin sen jälkeen vähän käymme läpi näitä keilaajia, ketä täällä on. Ja täällä on Suomen nuorisomaajoukkueesta ja aikuisten maajoukkueesta. Täällä on maailmanmestari ja täällä on Ballmaster-voittaja. Täällä on esimerkiksi Jesse Kallio tuolla näkyy. Mies, jolla oli keskiarvo 240 jo tällä kaudella. Nyt se taitaa olla vähän jo sen alle. Ja tästä on toi ulos. Ei mene ulos tämä kuva, mikä meillä on näkyvillä
Joo. Tällä hetkellä, että pystytään katsoa. Katson tästä nopeasti, näkyisikö siellä isoja jonoja. No siellä Marko Meriluoto on aloittanut hienosti. Hän keilaa, jos teillä on online-mahdollisuus, niin hän keilaa radalla 11. Marko Meriluoto, hän on aloittanut kaatopaikkojen 4 jono. Ja se näyttäisi olevan ihan ykkösjuttu näin nopeasti, kyllä. Ja äsken mainitsin Jouni Helmisen, mutta ei mitään ihmeestä. Juhani Tonteri on keilaa. Hänellä on ei niin hyvä alku. Siellä on yksi reikä, mutta toisaalta nyt on tripla alla ja hän keilaa radalla 32 seuraavan kerran. Radalla 17, Tahvanaisen Santtu, niin siellä on kovin vauhti tällä hetkellä, että kolmas ruutu on 9 paikka, mutta muuten on kaikki kaatoja siellä. Santtu Tahvanainen. Eikä se tuulollakaan mene hirveän huonosti. Siinä meni itse asiassa teknisesti jopa paremmin siinä itse asiassa edessä. Tuula Tamminen, meidän meritoitunut seniorkeilaajamme Hyvinkäältä, hän on ihan ykkösenä tässä erässä ensimmäistä sarjaa, kun keilataan. Hänellä on paikkoja 6 jono tehtynä jo tuohon. Eli siinä on kyllä Tuula Tamminen aloittanut huikeasti. Mainitsit äsken Santtu Tahvanainen, joka keilaa hänen kanssaan, ja hänhän on SM-hopeamitalisti viime keväältä. Tai Koskanen, mikä oliko se syksy vai kevät, Koskanen oli ennen finaali, mutta kuitenkin silloin. Marko Meriluoto on tällä hetkellä tuolla radalla 11, on about samoissa vauhdeissa. Joo. Itse asiassa Tuulan kanssa. Ja katsotaan, tällä hetkellä meillä on 4 kameraa, mitä me voidaan käyttää. Ja mennään tuonne alkupäähän katsomaan, kun Jari Ratia juuri heittää siellä radalla 4. Joo, siinä on Jari Ratia, joka, jos muistatte, niin SM-liiga-finaaleita, kun kuvasimme Lahdesta, niin hän pääsi siihen tilanteeseen, mikä on keilaajalle juuri se hetki. Mennä heittämään ja tehdä kaato ja voittaa. Ja näin hän teki Lahdessa ja sitten Suomen mestaruus, liigamestaruus meni Lahteen. Siinä kuvaruudun oikeassa reunassa näette kilpailujohtaja Kai Virtanen keskittyy. Hän heittää radalla 6 siinä. Sieltä lähti pallon radalle ja mitä se tekee siellä radalla? Ai, voi. Karmea reiä. Tuosta nyt ei kyllä varmaan tule paikkoa. Se on nimittäin tasareikä 4/6/7. Siellä alkaa olemaan. Juhani Tonteri on jo heittänyt sarjansa täyteen 2-3-7. Hän teki siihen hienon lopun, eli loppujono, eli ruudusta 7 hän teki loput kaatoja. Ja kun alussa oli, sarjan alussa oli tupla, vaikka se reikä oli, niin hieno 2-3-7 tuli siitä. Ja jossain vaiheessa tänään itse asiassa on sovittunakin jo, että kello 18 alkavassa erässä tähän tulee jutustelemaan ja juttelemaan kanssani Jukka Savolainen, henkilö, joka on tämän rataolosuhteen luonut ja visioinut. Jutellaan vähän hänen kanssaan sitten enemmän siitä, minkälaisilla ajatuksilla hän lähti rakentamaan, kun sai tehtäväksi tämän rataolosuhteen, miten se sanotaan, luomisen, loihtimisen, suunnittelun, jotain sellaista. Ja semmonen. Nyt mä käyn tuolla kurkkimassa, jos mä saisin sen starttilistan.
No niin, taas ollaan täällä ja ensimmäinen sarja on pelattu valmiiksi ja ovat ratojakin vaihtaneet. Ja kuten tässä nyt heti näette tässä kuvassa, mikä näkyy, Linus Boström on aloittanut hienosti 2-3-6. Ja tuloksethan näette siinä tulosmonitorissa, mitä kukin on heittänyt. Ja niitä tästä voisin hieman, aloitetaan vaikka tuota alkupäästä. Ja siellä näin radalla 3 ja 4. Siellä ei isoja tuloksia. Reija Lundén 2.17 ja nyt valitettavasti ihan en saa selvää tuosta. Mutta iso sarja siellä on kuitenkin. Ja sitten tuosta otetaan siinä. Siinä näkyy Tuula Tamminen ja Santtu Tahvanainen. Eli Santtu Tahvanainen tosiaan SM-hopeamitalisti 2.47, Ari Kinnunen 191 ja Tuula Tamminen 2.42. Tomas Käyhkö, ehkä kuumin nimi tällä hetkellä suomalaisessa keilailussa, 2.37, Elisa Hiltunen 2.01 ja kolminkertainen Bowmaster-turnauksen voittaja Pasi Uotila aloitti sarjalla 214 ja tässä sarjassa on tullut kaato. Ja ja sitten mennään eteenpäin, otetaan vaikka täältä mille radalle tästä hypätään. Diana Salmela 178, Tuomo Konttila 191 ja Seppo Savolaisella on ollut pikkusen haastavampaa ja vaikeampaa. 127, Anu Keskimäki 154, Kai Virtanen kilpailijohtaja 200 ja Tero Nieminen, joka tässä sarjassa heittää hyvin, niin katsotaan sitä hetken aikaa. Hänellä on tripla tässä sarjassa ja semmoinen puolikelvollinen 179 tullut kuitenkin tuohon ensimmäiseen ja Anu Keskimäki nyt sitten heittämään siitä. Oho, nyt hän pitelee kovasti päätään, mutta ei mennyt ränniin, mutta 3 keilaa ja lähti kuitenkin. 154 oli hänellä ensimmäinen sarja. Ja Kai Virtanen siinä huomaatte Grankula Bowlerin paidassa paikkaamaan 10 keilaa tuolla keltaisella Smile-pallolla. Ja paikkohan siitäkin tuli Tuomo Konttila siinä, Konttilan perheen Nestori eli isä, paikkasi tuon 3 keilan ryhmän. Ja näillä nyt mennään toistaiseksi.
No niin, ja hei taas. Kuten huomaatte, radalle 12 on tulossa. Hammerpaita päällä, Tomas Käyhkö. Aloittanut aivan valtaisan upeasti. 237 on tullut ensimmäiseen sarjaan ja nyt on 7 kaatoa alusta. Santtu Tahvanainen, joka keilaa hänen vieressään oikealla puolella, hän keilaa myös hienosti, mutta ei niin hienosti kuin Santtu Tahvanainen ottaakin niin sanotun riiräkin, eli uudet keilat, joo, ja Santtu Tomas Käyhkö, nämä rutiininomaiset valmistautumisjuttunsa tekee tuohon alus, ja hänhän heittää, kuten huomaatte, tuolla niin sanotulla kahden käden tyylillä, eli tätä nuoremman sukupolven, ja on siellä tietysti muutama vanhempikin, kun on alkanut tähän, ja sieltä palloradalle. Mitäs tuosta elekielestä nyt voisi sanoa? 8 kaatoa. Joku asia siinä ei ihan miellyttänyt häntä. Hän on niin perfektionisti tuon heittonsa kanssa, ja sitten huipuistahan totta kai täytyy mainita se, että kyllä he huomaavat heti, milloin heitto ei ole niin sanotusti 10 plus. Mainittakoon tätä kuvaruudun ohitse näitä tuloksia, mitä mä näen täällä hallin toisessa päässä, niin Saku Konttila on heittänyt 2 sarjaa tulokseen 4-5-5. Juhani Tonterilla on 4-3-8. Kun samaan aikaan Tomas Käyhkö on jo menossa sinne radalle 11. Ja radalla 12 siinä Elisa Hiltunen, EM-hopeamitalisti muutaman vuoden takaa. Hänen kanssaan siinä keilaa ja sitten Santtu Tahvanainen siinä radalla 13 paikka, siitä on kutoskeilan ja hänelle tulee ihan hyvä sarja. 229 mikäli hän tekee kaado, mutta nyt Tomas Käyhkö, rata 11, 8 kaatoa alusta, 9 haetaan. Nähdäänkö kilpailun ensimmäinen 300 hetken kuluttua. Aika hyvän näköinen minun mielestäni oli tuo. Ja kaikkihan sieltä sitten keilat kaatuivat ja 9 kaatoa alusta. Ja kohta voimme alkaa jännittää, miten Tomas klaaraa ja selvittää ton kymppiruudun. Sitten tietysti yksi sellainen mielenkiintoinen asia, mitä tässä voi seurata, niin on se, että miten nämä radaolosuhteet täällä vaihtuvat ja muuttuvat, kun niitä pelataan. Mutta tuossa nyt katsotaan, tulee Pasi Uotila. Hänelläkin on ihan hyvä sarja. Ehjä ja yksi tupla, mutta ei semmoista isoa sarjaa vielä ole, mutta vielä on siihen mahdollisuus. Eli siihen kaato ja vielä kymppiruutu umpeen, niin 2-4-8 on Pasi Uotilallakin mahdollisuus. Ja Santtu Tahvanainen teki sen kaadon sinne kymppiruudun ylimääräiseen ja 229. Ja sitten Tomas Käyhkö rituaaleja siinä radalla 12. Ensiksi kokeillaan liukukengän pohjaa ja vähän kättä siinä housuun pyyhitä ja sitten pallosta turhat öljyt pois. Haetaan mahdollisimman tuttua ja turvallista olotilaa, eli sillähän haetaan se, että muuttuvia tekijät olisi mahdollisimman vähän, kuten tuo käden puhaltaminen ja kaikki, se on ihan normin rutiini ja kaikilla näillä pelaajilla on omat nämä juttunsa. Ja sitten kymppiruudun ensimmäinen ja antaa Tomaksen keskittyä ja katsotaan miten siinä käy. Tuo oli kyllä, jos vaan luvalla sanoen, parempi kuin edellinen. Siinä ei yksikään keila sillä lailla empinyt tai miettinyt kaatuakko. Kuulinko oikein, että jos tää on 300, niin 2 tonnia tulisi? Pelataan isoista rahoista, kyllähän Tomas Käyhkö 300 ekstraan on osallistunut totta kai. Suomen ykköskeilaaja tällä hetkellä Suomessa.
Ja hallissa hieman tekeminen hiljenee. Kaikki katsovat tuonne radalle 12, tai ainakin suurin osa. Ja Tomas Käyhkö keskittymään huolella siihen, kun hallin toisessa päässä jo kolmatta sarjaa aloittavat. Ja nyt Tomas Käyhkö. 10 kaatoa tehtynä. Tuleeko 11? Ei ole tyytyväinen ollenkaan. Ja nyt oli kyllä luvalla sanoen, niin kuin te huomaatte elekielestäkin, ei voi olla tyytyväinen, kun noin paljon meni pieleen. Mutta tuossa kun nuo kädet tuolla lailla alaspäin menivät, niin ilmeisesti hän raivosi ihan hulluna. Se oli kyllä hämmästyttävän huono. Täytyy Tomakselta käydä kysymässä, mitä siinä niin kuin tavallaan tapahtui. Kuitenkin iso sarja tulossa, ja kun se ensimmäinenkin oli sen 2-3-7, niin Tomas Käyhkölähän on yli 500 kahteen ensimmäiseen sarjaan. Ja erän kärkipaikka, näin uskalla luvata, vaikka en kaikkia tuloksia ihan sieltä näkään. Ja nyt katsotaan Pasi Uotilan kymppiruudun ensimmäinen. Hänelläkin on tripla alla ja aika hyvän näköinen. Tommonen se on se kaatolyönti. Eli neljäs kaato siihen. Eli 2-4-8 on Pasi Uotilalla vielä mahdollisuus tehdä tuohon. On hyvin niin sanotusti kekkereissä mukana. Aivan mahdotonta vaan arvioida nyt tulevaa tasoa, kilpailun tasoa, mikä tulee olemaan, koska nyt pelataan ensimmäistä erää. Mutta sen kerran voin sanoa näistä tuloksista, mitä näen minun täällä selostamo, mikä on täällä ihan hallin oikeassa päässä. Mä olen radan 26 takana, niin edessäni näen, että Linus Boström, siniset, Riihimäki. Ja hän keilaa pöydässä, missä on Juhani Tonteri. Juhani Tonteri on heittänyt 4-3-8, mutta Linus Boström edellisen sarjan 2-6-6 on tuloksessa 5-0-2, eli 102 pistettä päälle parin. Ja katsotaan tuo Pasi Uotila tuossa heittää tuon ylimääräisen, ja sieltä varmaan, siellähän se kymppi sitten on, mutta 2-4-7 ja 4-6-1 kahteen ensimmäiseen sarjaan, ja tulokset päivittyy täällä tuonne seinälle, mä sieltä niitä teille kohta lueskelen, kun ne sinne päivittymät, ja vaihdetaan vähän rataa välillä, otetaan tänne päin, katsotaan ketä täällä on, Jarmo Tamminen, Harri Kataisto, Pia Palviainen, Jarkko Pirhonen, Reija Lundén ja Saku Konttila. Eli äsken mainitsin Konttilan perheen Nestorista, isästä, niin tässä on poika Saku sitten. Tapiolan Patteria edustava nuori mies radalla. 31-32 Reija Lundénin ja Jarkko Pirhosen kanssa. Jätetään kuva siihen hetkeksi aikaa ja odotellaan, että nuo tulokset päivittyy, ja mä niitä sitten teille enemmän sitten kertomaan.
No niin, morjens taas ja sitten niitä tuloksia, luvattuja tuloksia teille kertomaan. Eli tämä on erä yksi, kaksi sarjaa keilattu. Ykkösenä Tomas Käyhkö, 5-2-4. Kakkosena Linus Boström, 5-0-2. Kolmantena Santtu Tahvanainen, 4-7-6. Neljäntenä Samu Valaranta, 4-70. Viidentenä Pasi Uotila, 4-6-1. Kuudentena Kaaron Salomaa, 460. Seitsemäntenä Saku Konttila, 455. Kahdeksantena Tuula Tamminen, 443. Yhdeksäntenä Juhani Tonteri, 438. Ja mainittakoon tästä ohimennen, että Juhani Tonteri pelaa tässä sarjassa hienosti. Hänellä on kaatopaikkoja 5 jono. Sitten kymmenentenä on Jesse Ahokas, 433. Ja sitten erittäin lujaa aloittanut Marko Meriluoto, joka aloitti 249, niin sai toiseen vain 175 ja näin ollen hänellä on tulosta 424. Olli Hossi, Suomen liiton puheenjohtaja, 422. Henry Laine, 412. Pia Palviainen, 412. Jukka Poutianen, urheilupaikkayrittäjä Jyväskylästä, 399. Teemu Raatikainen, vaikka mitä voittanut, mutta ensimmäisenä isompana tulee mieleen MM2 aikoinaan. Teemu Raatikasella on 373. Elisa Hiltonen 378. Markus Lahti, mies perheessä ja toisessa sukupolvessa ainakin, ja haastaa isäänsä Mika Lahtea. Mika Lahti, jos kuulet, niin tervetuloa vaan tänne. Ja ketkä vaan muistavat, niin Mika Lahti on yksi näitä, voisi sanoa, Ballmaster-turnauksen legendoja, eli hän on voittanut tämän turnauksen aikoinaan. Sitten Tero Nieminen, Jari Ratia, hänellä on ollut vähän tahmea. No, luvalla se on aika tahmea, koska kärkipelaaja on luja, niin Jari Ratialla on tulosta 376, joka koostuu sarjosta 179 ja 197. Diana Salmela 376, Tuomo Konttila 374. Jaakko Rantala 372, Jouni Helminen myös aikoinaan tämän turnauksen voittanut 371, ja 25. Iiro Gustafsson 371, ja tuloksia tosiaan löydätte hyvinkin kätevästi sitten Ballmaster.fi sieltä Ballmasterin kisasivuilta, ja uskallanpa luvata, että Suomen keilailuliiton sivultakin on linkkejä sitten lähetykseen ja voitte niitä sitten kertoa kavereille ja tuloksiin. Ja tietenkin Ballmasterin sivuille on linkki varmasti. Siinä kuvassa näkyy Harri Järvinen, puheenjohtaja muutaman vuoden takaa ja ansiokkaita kirjoituksia keilaajalehteenkin tekevä aktiivi jäsenemme. Hänelle vaan jäi siinä älyttömän iso reikä. Ja tässä nyt oikeastaan niin ihmeellisyyksiä. Mainittakoon, että täällä loppupäässä tosiaan, missä nyt keilaa, en keilaa, niin selostan, niin Juhani Tonteri sen 5 kaadon jälkeen ei ole tehnyt kaatojonoja. Tulee tekemään kyllä yli 200, mutta Linus Boström, joka hänen kanssaan keilaa, ja jos seuraatte online-tuloksia, niin radalla 23 ja 24 he keilaavat. Linus Boström on maksimissaan 204 hänen sarjansa tulos, kun Juhani Tonterin maksimi on, siitä voi tulla vielä 247, jos hän saa ton kymppiruudun tehtyä kaatoja. Siis pelkästään kaatoja siihen kymppiruutuun, eli 3 kaatoa. Peli etenee varsin joutuisasti täällä, kun täällä on tosiaan oltu valveutuneita ja pelaajat on harvakseltaan täällä radalla, niin pelikin myös kilpailu etenee varsin joutuisasti. Ja hyvin malttavat keilaajat tuolla olla turvavälein tuolla radallakin. Ja siinä
Jukka Poutiainen, Hutuke-seura, kuten äsken mainittiin, urheilupaikkayrittäjä Jyväskylästä. Nähti myös Suomen huutokauppa Keisari-ohjelmassa ja siellä hän lahjoitti tavaroita myytäväksi ja siitä sitten hyvän tekeväisyyteen sen tuotto, että siitä respekti ehdottomasti Jukalle. Teemu Raatikainen heittää siinä samassa pöydässä Jukka Poutiaisen kanssa ja Teemu Raatikainen siinä tulossakin juuri heittämään. Mutta Teemulla ei peli ole ollenkaan sujunut hyvin. Siinä on kaksi isoa reikää, paikkaamatonta reikää ja sitten ei ole peräkkäisiä kaatoja, niin tulostakin on vain 64 pistettä puolivälissä sarjaa. Eli se, siitä ei nyt sitten, miten se sanotaan, ei kunniankukko laula. Semmonen on se tilanne ja sitten voitais mennä tuonne vähän enemmän tänne päin. Siinä on Kaaron Salomaa, joka on aloittanut 4.62 ensimmäiseen sarjaan, kun ne nyt siihen neloskeila jäi. Ja sit siinä on Marko Meriluoto, josta juuri äsken mainitsin, että aloitti hyvin, mutta teki toiseen sarjaan vain 179 ja nyt on vähän paremman näköistä, mutta ei silti vielä mitään maata mullistavaa. Siinä on Harri Järvinen, Jarmo Sedin, Mikko Heinonen, Jukka Poutiainen, Ari Hilokoski ja Teemu Raatikainen. Näitähän me äsken katsottiin ja siinäkään ei nyt niin isoja tuloksia ole. Siellä on Jari Ratia, ei peli vielä ole hänellä oikein auennut. Sitten on Kalle Kuronen siinä tulossa heittämään tuohon radalle 11 ja Jarno Marjakangaskin on siellä. Ken Jarnoa muistaa, niin on Suomessa pärjännyt silloin tälleen, mutta vuonna 2000 nuorten MM:issä joukkueessa Jarno Marjakangas, Pasi Uotila, Sami Konsteri, Osku Palermaa, nelimiehen joukkue hopeaa dominikaanisessa tasavallassa. Ja se oli aikaa, milloin Daruden Sandstormi oli kuumaa kamaa myös dominikaanisessa tasavallassa. Siitäkin on jo 21 vuotta. Olli Hossi, joka on aloittanut ihan kelvollisesti siinä keilaan radalla 13.14. Ja siinä hieno paikka Kalle Kuroselle. Niin Olli Hossilla on 4.22 ja tässä sarjassa on tripla ja ehjää. Iiro Gustafsson parantaa hyvin. Hänellä on siinä 4 jonoja ehjää. Ja vähän täytyykin varata, koska tulosta on vain 3-7, tai vain, mutta on, tulosta on 3-7-1 kahteen sarjaan. Ja Henri Laine, joka tulee siihen radalle 13 ihan juuri. Hänellä on 412, nyt valitettavasti en tuosta tuloksesta ihan näe, mitä se on. Ja täällä sitten, mitäs täällä? No ei kovin ihmeellisyyksiä. Saku Konttila tulee saamaan 200, mikäli tekee kymppiruudun ehjäksi. Muuten jää alle. Jarkko Pirhosella aika inhottava ryhmä. Siellä on tuonne viiden kelan ryhmä ja ei tule 200 saamaan. Reija Lundeenilla on 200 sauma, mikäli tekee tuplan kymppiruutu ja 9 pois sen lisäksi. Ja siitä Saku Konttila patteri seuraa edustavan, eikä lähtenyt se kymppi. No siihen paikko, niin 200 kuitenkin. Ja Pirhoselle hieno paikko. Mutta hänen tuloksensa 367 on juurikin aika lailla tuota keskiarvoa, mitä hän on siinä heittää, nytkin heittää. Ja radalla 26, jos vaan näette tuolla ihan kuvaruudun vasemmassa reunassa, siellä heittää Jesse Ahokas ja hänellä on jo 5 kaadon jono ja ehjää. Ja hänellä on ihan hyvä sauma saada semmoinen 259, mikäli tekee pari kaatoa seuraavaan kymppiruutuun, mikä ihan kohta tuossa jo alkaakin. Ja sen katsomme ja sitten taas odottelemme noita tuloksia ja niitä sitten teille esille laittamaan tai ainakin höpöttämään. Thank you.
radalla 25 kohta. Eli tuolla kuvaruudun vasemmassa reunassa. Jesse Aukas heittää. Ja hän tulee kyllä seuraavan kerran sitten tuohon paremminkin kameran eteen. Tässä on Jarmo Tamminen. Mainittakoon, että siellä radalla 25 kaikki kerrat kaatuu ja Jesse Aukalle 6. kaato siihen. Hän parantaa erinomaisesti tilannettaan tässä ensimmäisessä erässä ja hänen vieressään radalla 23-24 keilasivat Juhani Tonteri ja Linus Boström. Juhani Tonterille 247 ja yhteensä 685. Ja Linus Boström nyt sitten tuli huonon sarjan 178 ja hänellä on tulosta 680. Jesse Aukalle nyt sitten kymppikeila jäi tuossa kymppiruudun toisessa heitossa. Ja hän tulee saamaan 248 oletettavasti ihan tuon tuosta paikkaa. Nyt tässä on vaan huolellinen ja kaikki pisteet talteen. Niin kyllä ne siitä on tärkeää. Kaikki pisteet, vaikka se tuntuu niin turhalta toisena. Ja varmasti kymppi pois. Ja 248. Näin. Ja hänellä on tulosta 681, eli menee siihen 680 sakkiin, niin kuin Juhani Tonteri ja Linus Boström. Ja nyt sitten odottelen noita tuloksia, palaan ääneen, kun saan enemmänkin niitä sitten käsiini.
Niin, morjesta taas ja täällä ollaan odoteltu tuloksien saamista ja Tomas Käyhkö jatkaa aivan yltiöpäistä menoa. Hän on tässä ensimmäisessä erässä ottanut jo 60 pisteen kaulan kakkosena olevaan Samu Valarataan, eli tulokset seuraavanlaisesti. Tomas Käyhkö 7.59. Samu Valaranta kakkosena tässä erässä 6.97. Juhani Tonteri 685, Jesse Ahokas 681, Linus Buström 680, Pasi Uotila 661, Saku Konttila 658, Kaarun Salomaa 657 ja samalla tuloksella Santtu Tahvanainen, hän onkin näköjään äsken heittänyt edelliseen sarjaan vain 181, sen takia hän on sitten tuonne yhdeksänneksi asti pudonnut, kun äsken oli ihan kärki kahinoissa. Sitten on Marko Meriluonto kymmenentenä, Olli Hossi 11, Tuula Tamminen 12, Henry Laine 13, Iiro Gustafsson 14 ja viimeinen paritulos, tai toistaiseksi kolmen sarjan jälkeen, on Markus Lahti tuloksella 600 tasan. Jaakko Rantala 598, Pia Palviainen 593, Elisa Hiltunen 588, Kai Virtanen 576 ja näin eteenpäin tässä tulokset. Se mikä tässä nyt nopeasti katsottuna hämmästyttää on se, että aika isoja heittoja tulee pelaajille radanvaihdon yhteydessä. Otetaan esimerkiksi Marko Meriluoto 249, 175, 226. Sitten voidaan ottaa Reija Lundén esimerkiksi. Hänellä on tulosta 572, joka pitää sisällään 24 pistettä naisten tasoituksia. Niin hänen pelinsä on ollut seuraavanlainen. 209, 138, 201. Tai kilpailun johtaja Kai Virtanen. Hän aloitti 200 sarjalla. Sitten tuli vain 140 ja sitten 236. Eli siinä on muutama esimerkki siitä, kuinka paljon nämä sarjat täällä voivat vaihdella. Sitä ei kuitenkaan nämä kärkimiehet ole alkaneet tekemään, sillä esimerkiksi Tomas Käyhkön sarjat on 237, 287 ja 235. Samu Valaranta, leikillisesti sanottuna, jumiutunut tuohon noin 230, 238, 232 ja 227. Ja Juhani Tonteri kolmantena, hänen sarjansa ovat 237, 201 ja 247. Ja sitten nyt juurikin kuvaruudussa kohta keilaava Jesse Ahokas, joka on tällä hetkellä tämän erän neljäntenä tuloksella 681, on keilannut siten, että ensimmäinen sarja oli 188, sitten 245 ja 248, ja nyt tarkkaavaiset varmasti hoksaavat, että hän menee tuohon radalle 29.30 heittämään, ja hänellä tai varsinkin radalle 29, niin hän keilaa Marko Meriluodon kanssa, josta kanssa hiukan olemme puhuneet. Ja Jesse Ahokkala tupla alla, triplaa hakee, ei ole kovin tyytyväinen, no ei ihme, koska jäi tuommoinen kolmos, kutos, kymppi ryhmä tuonne pystyyn. Ja sitten Marko Meriluoto
ja tämä sarja ei hänellä ole mennyt ollenkaan hyvin. Onko tämä taas sellainen huono sarja tulossa Meriluodolle? Nytkin sinne se seiskakeila jäi. Hänellä on tässä sarjassa nimittäin kaksi tyhjää eikä tuplaa ja pelataan viidettä ruutua. Kun sitten huomaatte täällä ihan viimeisellä rataparilla, missä on Samu Valaranta, joka leikinnyt äsken sanoin, että on jumeltunut 2.30, niin taas on siihen hyvät saumat, koska hän on keilannut paikko, kaato, paikko ja tripla ja Kaaron Salomaa, jolla myös ihan kelpo alku 6.57 lähtee heittämään radalle korkita 2.5 kaatoa on jo tehtynä. Miten tuleeko kuudes? Kyllä, sieltä tuli kuudeskin kaato. Näin Kaaron Salomaa parantelee sijoitustaan hienosti tässä 51. Bormasterin turnaus käynnissä ja ensimmäinen niin sanottu early bird erä. Siinä on usein ja niin kuin täälläkin monessa näissä isoissa kisoissa tämä early bird tarkoittaa sitä, että siinä vähän huokeammalla pääsee keilaamaan sitten kuitenkin tätä isoa kilpailua. Pidän pienen tauon taas ja palaan hetken kuluttua ääneen, kun nähdään. No ollaan tässä nyt sen verran, että kun Kaaron Salomaa tuossa nyt menee heittämään radalle 31. Ihan hetken kuluttaa, kuten huomaatte, painan selässä selkeä kulkee Kaaron Salomaa. Sieltä sitten heittämään. Vähän on paksu, eli liian vahvasti ykköskeilaan osu, ja sen hän itsekin huomasi, kun vähän päätä siihen malliin puristeli. Ihan pieni tauko ja palaa taas hetkeksi. Thank you.
tässä katsellaan sitten Samu Valarannan ysiruudun paikkoheitto ja sitten kymppiruutuun tulee Kaaron Salomaa. Ja kuten huomaatte, Jesse Ahokas parantaa tuossa radalla 29.30. Parantaa siis tätä sarjaa, koska siinä se alku oli vähän semmoinen se 5-2 tyhjä, sitten tommonen missi tyhjä tai jättö ihan miten vaan, mutta ei paikko. Ja Kaadun Salomaa kävi kymppiruutuun tekemässä jo yhden kaadun, eli hän omaa vielä hyvät mahdollisuudet tehdä 258, jolloin hän nousisi hieman yli 100 päälle parin ja sijoitus selkeästi nousisi kolmen sarjan jälkeisestä 8. sijalta ylöspäin. No nyt ei tullut kyllä kaatoa, siitä tulee 248, kun 258 oli maksimi. 248, niin hän pääsee yli 904 sarjaa. On aika lailla tasoissa Samu Valarannan kanssa, joskin muutaman pisteen jäljessä. Samu Valaranta ehjällä, niin hänellä on 913 noin, tai 910. Ja samaan aikaan voimme huomata sen, että Jesse Ahokas tulee tuonne radalle 29, ja sieltä sitten vajaaksi jäi kovasti vajaaksi ja sitten pallo niin sanotusti meni pitkäksi. Eli pallo ei kerennyt tehdä kierrettä ja mutkaa siellä lopussa, jolloin se niinku puhkaisee ja tekee liian myöhään sen jengan ja, tai kierteen ja mutkan. Ja sitten sinne jää tommonen inhottava läjä, mikä on hyvin hankala paikata. Mutta kovana kierremiehenä Jesse Ahokas siinä voi kyllä onnistua, sillä hän, jos kovalla kierteellä heittää tuon kärkikeula vasemmalle puolelle niin, että pallo oikein koukkaa, niin siitä voi paikko tulla. Ja sieltä hän lähtee sitä yrittämään näin, ja mitä minä sanoin? Mitäs mä sanoin? Joo, leikkinä, mutta näin se paikko onnistuu ja hieno paikko ja varmasti helpottaa hänenkin fiiliksiä. Ja näin hänellä on hyvä mahdollisuus saada kuitenkin 200. Ja kun saman tien voimme katsoa tuohon oikealle, missä on punahartiaisessa paidassaan Samu Valaranta, TPS, ja tuplaa siihen kymppiruutuun yrittämään, ja sinne se yksi keila sitten kuitenkin jäi, ja 216 voisi tulla siihen sitten tulokseksi, mikäli hän sen paikka. Ja näin Jesse Ahokas sitten siihen teki kaadon. Kymppiruudun ensimmäisen ja hänen maksimiinsa on 2.15. Ja mä katson tuonne vasemmalle samalla. Tomas Käyhkö, tämä sarja. Mikäli katsotte online scoringia, niin hän keilaa tuossa radalla 19 ja 20. Ja hänellä on siellä yksi missi livahtanut. Mutta siellä on tupla ja tämän missin jälkeen on kuitenkin 4 jono, eli 200, reilu 200 on tulossa. Ja nyt teki vielä viidennen kaadon tuohon. Näinköhän minä mielessäni nostaisin häntä jo yhdeksi ennakkosuosikiksi, ja kyllä mä niin taidan tehdä. Nimeän virallisesti Tomas Käykön yhdeksi minun suosikikseni voittamaan tämän ison Bormaster-turnauksen. Ja sitten vielä täällä loppupäässä tuo Jesse Ahokkaan kymppiruudun ylimääräinen, ja siihen kun tulisi kaato, niin siitähän tulisi sitten 215 ja 896 yhteensä, näin just 896 neljään sarjaan, kun Marko Meriluodolla tämä sarja on luvalla sanoen surkea. Mutta hän sitä yrittää parantaa totta kai. Siihen tuli tripla. Hänellä nimittäin on siellä kaksi missiä, kaksi reikää. Ja nyt tulee sitten ensimmäiset peräkkäiskaadot, joiden ansiosta hänellä on saumaa saada pelastettua sarja 180, kun
siinä 120kin jo melkein tarjottiin. Ja samaan aikaan yritän ja katsonkin tuolla vasemmalle. Siellä on nyt sitten Tomas Käykkölä jäänyt keila pystyyn. Ja hän sitä menee paikkaamaan ja hän tulee saamaan 2-2. Mitä siitä nyt tulee? Voiko näkisi tuonne asti? Puhun höpöä. 2-3-6. Ja hän on kyllä aika suvereeni tässä. Kyllä 2-3-6. Mitä? Mä olin väärin. Joo, 2-3-6, kyllä. Ja nyt ihan pieni breikki. Kohta tulee enemmän tuloksia. Thank you.
No niin, terve taas kaikille. Ja tätä tilannetta sitten kertomaan, totta kai. Kärjessä edelleen Tomas Käyhkö 995. Toisena Samu Valaranta 913. Kolmantena Kaaron Salomaa, joka äskeisellä hyvällä 248 nousi kolmanneksi. Santtu Tahvanainen selkeästi taas kiristänyt sen 181 jälkeen, tuli 247. Hän on neljäntenä tuloksella 904. Ja Jesse Ahokas pienen taistelun jälkeen 896 tuloksessa. Edellinen sarja oli se 215. Juhani Tonteri on pelannut tasaista. Hänellä on 237, 201, 247 ja 205. Eli vähän niin kuin joka toinen hyvä ja sitten on 200, niin hän on kuudentena tuloksella 890. Saku Konttila 889. Hänellä on myös tasainen 228, 227, 203 ja 231. Kahdeksantena Linus Boström. Hänellä on tulosta 888. Se koostuu sarjoista 236, 266, 178 ja 208. Ja sitten on Olli Hossi 880, joka on pelannut varsin tasaisesti hänkin. Hänellä on 221, 201, 224 ja 234. Ja sitten on Pasi Uotila. Hänellä on myös vähän saman oloinen peli kuin Olli Hossilla. Tulosta on 876 ja sarjoittain se kertyy siten, että 214, 247, 200 ja 215. Iiro Gustafsson 11, Marko Meriluodon Gustafsson tulos 873. Sitten hetkinen, joo, menee ihan oikein. Sitten on Marko Meriluoto 829, Tuula Tamminen 829, Henry Laine 820, Jaakko Rantala 819, ja siinä on nyt 15 keilaaja, ja hän on ainoa, kun on sitten parivauhdissa. Sitten on Jaakko Pirhonen 793, Pia Palvianen 793, Kai Virtanen 779, Jouni Helminen 767, Reija Lundén 763, Elisa Iltonen 763, Markku Lahti 759, Jukka Poutiainen 751, samoin kuin Jari Ratialla 751. Ratian peli, onko se nyt vähän niin kuin valoa tunnelin päässä, sarjat ovat olleet kuitenkin 179, 197, 161, sitten on 214. Jarno Marjakangas 745, ja hänelläkin on tuommoinen ynnä muuta tulos, noin kolme ekaa, eli 185, 180, 176, ja nyt tuli 204. 204, eli kyyne siitä varmaan pikkuhiljaa. Tuloksetkin sitten taas muuttuu paremmaksi. Tämähän on jännä tilanne. Taas ollaan siinä niin sanotussa puolivälin groovissa, missä rataolosuhde helpostikin muuttuu sitten sillä lailla, että siinä täytyy tehdä niitä muutoksia ja tosiaan pallon valintoja, vaihtoja. Ja tämähän on sillä lailla jännä tilanne myös, että tämä on, kun tämä on tämän kilpailun ensimmäinen erä ja kilpailussa on aivan uusi radanhoito, niin sitä ei oikeastaan kukaan tiedä, miten se muotoutuu ja muokkautuu tässä pelin aikana. Se on nyt, siinä on sitten se radanlukutaito on erittäin isossa roolissa. Ja sitten huomaamme siinä, että rata 30, kolminkertainen Ballmasters-voittaja Pasi Uotila lähtee yrittämään tuplaa. Aika lailla tyytyväisen oloisena. En tiedä, mitä hän siellä osoittelee. Joku varmaan häikäisee häntä siellä. No, en tiedä mikä. Ehkä hän näki valon. No, se oli vitsi.
mutta Santtu Tahvanainen, kuten huomaat, tuossa radalla 31 on hänen tuloksensa. Hänellä on 904. Hän on neljäntenä tämän ensimmäisen erän neljän sarjan jälkeen ja keilaa hyvää sarjaa taas. Siellä on tripla paikko ja kaato. Ja ihan hetken päästä hän menee keilaamaan tuohon radalle 32. Siinä Tuula Tammisen oikealla puolella Santtu jo näkyikin. Ja täällä tämä nuori neitokainen on Elisa Hiltunen ja tässä Tuula Tamminen. Varma paikko. Tuula Tamminen, joka mielestäni on niin sanottua vakiokalustoa meidän seniornaismaajoukkueessa. Ja sitten Santtu Tahvanainen kaato alla, tuplaa hakee ja olihan se täydellinen kaato. Sieltä tuli sitten tupla ja hänellä isoa sarjaa, oikein hyvä mahdollisuus tehdä tuossa. Linus Boströmillä sen sijaan on nyt niin sanotusti hakusessaan. Nyt on kyllä, ei ole haasteita, vaan on ihan rehellisiä vaikeuksia. On nimittäin reikä missi. Sitten on neljän keilan ohi ja taas on lähes paikkaamaton 2.80 reikä. Nyt väittäisin, että Linuksella ei ole kivaa. Kun samaan aikaan Pasi Uotila lähtee valmistautumaan tuolla radalla 29. Jos vaikka triplan hän siellä onnistuisi tekemään, tupla on jo tehtynä siellä kahteen ruutuun. Ja huolellisesti Pasi keskittyy ja sieltä palloradalle. No ei, nyt siinä oli havaittavissa kyllä heti heiton jälkeen, kun Pasi niin kuin kädellä tuiskasi, niin huomattiin, että ei se sitten osunut niin kuin taisi olla aiemminkin jo puhetta, että kyllä pelimies huomaa, milloin se lähtee hyvin ja milloin ei, ja nyt se ei lähtenyt hyvin ja iso reikä. Ja kovin tutusti jo tuolla jalkapallon näköisellä keilapallolla otti kolme keilaa varmasti nurkasta pois ja siitä kun tuplan jälkeen tuommoisen ison reijän ja viisi keilaa jätti pois ja silti vaikka kolme otat keiloja pois, niin silti sulla on vain 51 pistettä kolmeen ruutuun, vaikka sulla on tupla tehtynä. Kun Santtu Tahvanainen ei jättänyt radalle tai radan päähän keiloja pystyy ja toinen tripla jo tähän sarjaan, eli tripla paikko ja tripla ja hetken kuluttua, että sitten nähdään tulisiko siihen vielä lisää kaatoja. Mä yritän ja katsonkin tässä samalla, miten jos te seuraatte onlineista, niin rata 2324, siellä on Tomas Käyhkö, mutta tämä sarja on alle parivaihdutin toistaiseksi. Siellä on tullut yksi reikä, mutta on yksi tupla. Ja sitten Kaaron Salomaa, joka on kolmantena neljän sarjan jälkeen. Hän on tässä sarjassa keilannut kovasti paikkopeliä. Hän on keilannut 8 ruutua ja on 6 paikkoa ja 2 hajakaatoa. Eli on vähän alle pari vauhdin. Tuula Tamminen, jota äsken juuri vakiokalustoon kuuluvaksi naisen seniorimaajoukkueessa kehuin, niin on tehnyt triplan ja ehjää, kuten näkyy tuossa. Santtu Tahvanaisen kanssa hän keilaa tuolla radalla 31-32 tällä hetkellä. Ja Santtu Tahvanainen siitä heittämään. Vähän on paksu osuma ja kyllä paksu osuma, eli pallo liian paljon kiertää ykköskeila päälle ja ei ole ihan optimaalinen osuma taskuun, eli ykkös kärkikeila oikealle puolelle. Tästä maklailen. Katsotaan tämä sarja nyt tässä tällä setupilla ja noin Pasi Uotilalla lähti se kyppikin sieltä. Se olikin jo tupla sen ison reijän jälkeen. Ja siinä Teemu Raatikainen, hänellä ollut hyvin luvalla sanoen huono alku 715 neljän sarjaan. Ja huono sen takia, että hän on 180 pistettä tämän erän parasta Tomas Käyhköä jäljessä. Eli on se
siinä mielessä voidaan sanoa, että huono alku. Toisaalta kakkosena oleva Samu Valarantakin on 82 pistettä jäljessä. Tomas Käyhkö on tässä erässä ollut ylivertainen. Ja sieltä Tuula Tammiselle tupla jälleen. Ja sitten odotamme. Santtu Tahvanainen menee heittämään tuon radalle 31, mutta sitä ennen, kuten näette, siinä siniset seuraa edustava Linus Boosteren heittämään radalla 32. Hyvänäköinen osuma ja oli tehokaskin. Ja kaikki keilat pois. Tosin sarja on maksimissaan. Huom, maksimissaan, jos hän tekee vielä 3 kaatoa kymppiruutuun, niin 168. Eli ei hirveän paljon siihen nyt kerry. Ja sitten Santtu Tahvanainen, joka ottaa kyllä Tomas Käyhköä kiinni aika paljon tässä erässä ja teki kaadon näin. Eli kun tuosta nopeasti laskemme, niin Santtu Tahvanaisen maksimi on 258. Eli 11.60. No silloin ero Tomas Käyhköön olisi, jos Käyhkö pelaa tasa pari vauhtia tämän loppu, niin se hapenisi 60 pisteellä. Ja Pasi Uotilalle 3. kaato. Täytyy kyllä Pasilta tuossa kysyä. Pasi on lupautunut tänne välillä kommentoimaan kanssani. Ja Pasi on myös asiantuntijana tämän kilpailun TV-finaalissa sunnuntaina 22.8. kello 18 alkanen Yle TV2. Tosiaan siellä on tämän kilpailun televisiolähetys ja Pasi Uotila on sinne lupautunut asiantuntijaksi, mikäli itse ei pelaa tuossa kyseisessä finaalissa, mitä hän itse kovasti epäröi, että tuskin hän keilaa, mutta jos on kolminkertainen voittaja ja tulee tänne kuitenkin ja pelaa aika hyvin nytkin, niin mutta on siinä vielä paljon sarjoja ja paljon pelejä edessä, että ei semmoista kristallipalloa varmaan kenelläkään ole, joka näkisi ne neljä TV-finalistia. Mä katson tuonne vasemmalle. Siellä Tomas Käyhkö alkaa heittää 9. ruutua, kun Linus Boström tuossa jo 10. ruutua heittää. Eli Pasista muutama ratapari vasemmalle on Tomas Käyhkö. Ja hänellä on kaato 8 ruudussa. Mä kerron sen teille, miten siinä sitten käy, kun siinä meillä ei ole kameraa. Hän teki tuplan ja Pasi Uotilalle iso reikä tuohon. Täytyy Pasilla, joo, se jäi kesken, että vähän kysellään, että kenelle hän juttelee tuossa, kun hän tulee tuolta radalta. Vähän niin kuin Isin Baajeva, naisseiväsyppäjä aikoinaan, höpätti sille seipäille vaikka ja mitä. Ja ei ole mulle koskaan selvinnyt, mitä hän sinne jutteli, mutta ei se mitään mahdollista seiväsyppäjä. Ja Pasi Uotila ottamaan todennäköisesti 2 varmaa keilaa pois siitä. Ahaa, yritin kolalla lailla, että keila olisi pompahtanut sieltä, mutta ei tullut. On vähän alle parivaahdin nyt sitten. 4 pinnaa alle parivaahdin tässä sarjassa. Ja Tomas Käyhkö teki sen tuplain ja lähtee 10 ruutuun. Se ei nyt valitettavasti, ei ihan joka paikkaa meidän kameratkaan taivu. Ja tästä nyt vähän nähdään tuolla radalla. 23 näkyy tuossa Jarmo Tammisen vieressä oikealla. Siellä heittää, sieltä tulee Tomas Käyhkö. Heittää, oho. Kertokaa mulle joku, joka osaa lukea edekieltä, että mitä tuo tarkoitti. En ymmärrä. Täytyy Tomakselta tosiaan jossain kohtaa kysellä. Ja kuten äsken sanoin, niin radat on keilattu nyt 4 sarjaa ja pelaajat niitä alkaa vähän sisäistämään. Kuten Jari Ratia näkyy tuossa radalla
19-20 tekevän, eli hänellä on siellä jo 2 triplaa. Alku tänään ollut huono, mutta selkeästi oivaltaa tätä pelin ideaa, mikä tässä on tällä kertaa näillä hoidoilla. Ja tämähän on silleen ovella tilanne, että nythän kun on tämä korona ja täällä ollaan valveutuneesti vaan laitettu harvakseltaan näitä pelaajia, niin se radan kuluminenkin on erilaista ja Tomas Käyhkö ei hyydy sitten yhtään. Voi saada 222, mikäli tekee kaadon. Santtu Tahvanainen teki 237 ja näin ollen Santtu Tahvanainen saa kyllä 15 pistettä kiinni, mutta eroa on vielä vaikka kuinka ja paljon. Ja kaadon Salomaa on jo lopettanut viidennen sarjansa, sai 194. Ja tulosta on 1099, mutta sitten on varsin dramaattinen Samu Valaranta. Hän on keilannut tänään sarjat 238, 232, 227, 216 ja nyt tuli vain 138 viidenteen sarjaan. Se on kyllä 100% vähemmän kuin noissa aiemmissa ja se on kyllä aika karmea tilanne hänelle. Tomas Käyhkö sitten, kuten näette, yksi keila sinne vaan jäi ja 221. Ja näin hänellä on tulosta 1216 pistettä viiteen sarjaan. Eli keskiarvo on 240. Ja otan tässä pienen eriytymisen ja palaan hetken kuluttua. Thank you.
Moikka vaan, moi. Ja nyt ihan kerrotaan heti, että miksi käänsin kameran tuolla lailla sivuprofiilille. Siinä näkyy Tomas Käyhkö vasemmassa reunassa. Ja hänen kanssaan samaan aikaan pelaa Santtu Tahvanen tällä samalla rataparilla. Ja he ovat tämän erän ykkönen ja kakkonen, niin tein näinkin uskaliaan päätöksen, että käänsin kameraa. Ja nähdään näin, miten he tämän kuudennen sarjan sitten keilaavat. Siitä nyt on jo nähtävissä se, että Tomas Käykköllä on tripla, paikko ja kaato. Ja Santtu Tahvanainen pelaa myös hyvin, mutta ei ihan aivan yhtä hyvin. Hänellä on nimittäin tupla ja muuten ehjä. Ja siitä Tomas Käykkö ja kaato. Kyllä. Tomas Käykkö ilmoittautuu finaaliin ensi viikolla. Otetaan sillä aikaa, kun Santtu Tahvanainen keskittyi, niin muutama tulos. Eli Tomas Käyhkö 1216, Santtu Tahvanainen 1141, Olli Hossi noussut kolmanneksi. Tuolla tasaisella pelillä 221, 201, 224, 234, 224 ja keskiarvo 220,8.
Kaaron Saloma neljäntenä 1099. Juhani Tonteri viidentenä 1096. Saku Konttila 1094. Iiro Gustafsson 1093. Tuula Tamminen 1093. Tuula Tamminen äsken 256. Jaakko Rantala 1087. Pasi Uotila 1060. Samaan aikaan Santtu Tahvanainen siinä yrittämään tuplaa. Ja näin sieltä tupla hänellekin tuli. Ja hän on jo seitsemännen ruudun heittänyt. Ja samaan aikaan Tomas Käykkö siihen omaa seitsemättä ruutuaan menee suorittamaan. Ja Tuula Tammisen kanssa, kuten muistamme, keilaa tuo Santtu Tahvanainen. Tomas Käykkö tulee tekemään huikean tuloksen, selvästi yli 4400. Kyllä, kaato jälleen. Ja jotta hän aivan, no 1500 hän ei pysty, koska siinä on tullut jo paikko väliin, mutta 14.95 on maksimi, mikäli hän heittää kaikki loput kaatoja. Ja sitten on jännä nähdä, miten Santtu Tahvanainen vastaa. Kyllä he molemmat tietävät tilanteen, että kaatoja on hyvä tehdä. Se on aina etu. Hyvillä mielin lopettaa peliä, luottavaisin mielin. Välinen valinta on oikea, radan valin lukeminen on ollut oikeaa. Ja se mikä tässä myös varmaan huomaatte, niin molemmat heittää tuolla niin sanotulla kahden käden tekniikalla. Ja siitä Santtu Tahvanaisen pallon radalle, aika hyvän näkön. Vähän oli paksu, ja kuten näette, hän vähän hämmästyi itsekin, että siinä kaato tuli, kun se ysikeila sinne meinasi jäädä. Ja sehän on silloin pallo hyvin tehokkaasti radassa kiinni, ja ei väistä niin, että liikaa. Ja sitten Tomas Käykkö, 8 ruutu hänellä. Tripla alla. Ei kai siinä ollut kahta sanaa, etteikö ne keilat tuosta lähtisi. Tänään on vielä toinen erä, se alkaa kello 18, sekin kuvataan ja selostetaan ainakin osittain. Ja siellä sitten on luvassa muun muassa rataolosuhteen luojan haastattelu, eli Jukka Savolainen Talin henkilökunnasta on tehnyt rataprofiilin suunnitelmat ja tehnyt sen. Niin kuullaan vähän hänen ajatuksiaan, minkälaisella ajatuksella hän lähti suunnittelemaan tätä rataolosuudetta, kun samaan aikaan huomaamme, että Ari Kinnunen heittää siinä 29 radalla. Santtu Tahvanainen tulossa heittämään 9 ruutua tässä 6. sarjassa. Tämä on mennyt varsin ripeästi tämä peli. Totta kai, kun pelaajia on harvakseltaan turvavälien vuoksi. Ja huomaan, että turvavälit on joka paikassa hyvinkin hanskassa. Ja täällä pelaajat, vaikka he odottavat aina tuon sopivan välin tulemista, niin silti peli sujuu kelloa katsoen niin hyvin nopeasti. Kaikki ovat sen mieltäneet, että näinä mennään ja that's it. No niin, ja Tomas Käykkö, 9. ruutu, 6. sarja, Ballmaster, 51. Ballmaster-turnaus, Tanin keilahalli, elokuun 2021, ja nyt se kymppikeila sitten sinne jäi. Ja no, se täytyy paikata, ja kyllä hyvä. Isot sarjat tekevät molemmat, eli Santtu Tahvanainen ja Tomas Käykkö, pelaajat, jotka ovat ykkönen ja kakkonen tässä Early Bird-erässä, eli joka on ensimmäinen erä tämän
vuoden siirrettyä Bowmasters turnausta. Kohan siihen tuli sitten Tomas käytölle. Ja odotetaan tuosta Santtu Kahvanen näköjään. Tulee heittämään ensiksi tuon. Mutta kovin paljon Santtu Tahvanainen ei Tomas Käyhköä kiinni saa. Heidät tulee molemmille helpostikin, tai niin helposti tietenkään, mutta on 2,5 sataset. Eli jos molemmat tekee kaatoja vaan, niin se on 2,59-2,58. Niin isot sarjat. Ei ole Tahvanainen tyytyväinen ollenkaan, ja sinne jäikin 1-10, eli pystyyn keilat 1, 2, 8 ja 10. Ja sitten Tomas Käyhkö heittämään tuohon radalle 28. Tekee 258, mikäli tämä ja kaksi seuraavaa kaatoja. No, ensimmäinen ainakin on kaato. Santtu Tahvanainen paikkaamaan tuota isoa ryhmää ja hieno paikko, kerrassaan mainio paikko. Ja tämän paikatessaan hän saa mahdollisuuden siihen, että tulosta tulee 2-3-5, mikäli tekee kaadon. Ja Tomas Käyhkö heti kohta heittämään toista heittoa siinä kymppiruudussa. Nähdään, saako hän sen 258 sauman vai jääkö vaan 240. Ja Tomas Käyhkön pallo radalla ja aika hyvä näköinen. Ja ovelasti kutoskeila kaatui ränniin. Sen verran tiukka oli se mutka siellä lopussa ja 258. Mikäli se on kaato tuo seuraava heitto, hänen tuloksensa on 1474 ja tervetuloa finaaliin. Ihan satavarma asia. Mutta sitä ennen Santtu Tahvanainen lopettaa oman karsintapelinsä 235. Ja hetkinen. 1376 on hänen 1376 hänen tuloksensa. Siellä osa sarjoista on jo pelaajista on jo lopettanut ja näin Tomas Käyhkökin lopetti kaatoon. Ja tulosta 258 ja 1474 yhteistulos. Eli 100 pinnaa tuli sitten kuitenkin eroa tuohon Santtu Tahvanaiseen. Ja täällä jotain muuta mielenkiintoista kenties. Tämä on varmastikin mielenkiintoista. Mutta ei isoja tuloksia, ei nyt tuossa. Kyllä tuossa näkynyt eteen. Jaha, tuolla on jo lopetettu. Ja tässä sitten on, siinä on Juhani Tonteri, joka saa 201, mutta 1297. Se yleensä ei ole riittänyt finaaleihin. Ja sen sitten aika näyttää, miten siinä käy. Mutta käännetään kamera tänne loppupäähän, missä vielä keilataan. Oh.
Ja näin alkaa olla tämä Early Bird eli Ballmaster-turnauksen ensimmäinen erä pelattuna. Tulokset päivittyvät koko ajan tuolla seinällä ja monitoreissa, tai siis näissä näyttötauluissa. Ja tarkemmin tietenkin tuloksia voitte lueskella sitten tai lukea Suomen Keilailuliiton sivulta, Ballmaster-kilpailun sivulta. Yritämme järjestää sinne selvemmät linkit, totta kai, että se olisi helpompaa. Ja näin sitä kautta helpompi seurata myös näitä tässä en tiedä. Joo, täällä. No, chatissa joo. Voitte totta kai kysellä kaikenlaista ja kommentoida. Me yritämme huomioida mahdollisuuksia mukaan näitä asioita. Ja tämä ensimmäinen erä alkaa olla nyt aika lailla keilattu. Ja kello 18 alkaa seuraava erä ja se totta kai kuvataan. Ja tässä välissä vähän täytyy syödäkin ja tehdä vähän teknistä säätämistä, mutta tosiaan vielä täällä nyt on vähän vaikea kuvata mitä nää. Aa, siinä on kesken vielä joo, tämähän onkin aivan totta. Mutta siinä ei nyt sitten isoja tuloksia tule siinä pöydässä, ei. Tuolla radalla 25, kuvaudunut ihan vasemmassa reunassa, Pasi Uotila lopetti. Tulosta tuli 1263, eli ei ihan sillä lailla huippupeliä, että siitä finaaliin pääsisi. Vaikea kuvitella sellaista tilannetta. Mutta tässä kohtaa vielä katsotaan. Tomas Käyhkön tulos on 14.74. Santtu Tahvanainen hävisi 98 pistettä 13.76. Vielä on vähän kesken tuolla joillakin, mutta tuo on kaksi parasta tulosta tuossa. Ja kolmantena on Olli Hossi 12.99, mutta hänellä sitten toi viimeinen sarja jäi 195. Ja tässä nyt on vähän tälleen, että antaa kuvan puhua ja tulokset löydätte tosiaan sitten Ballmasterin sivuilta, Ballmaster Open sivuilta tai SKL sivuilta. Kiitos ja palataan noin kello 18.